Tupu Remax Ainoalta tervehdys. Hei, me ollaan edelleen Lumparalan katu 14, mutta nyt me ollaan niin kuin 3. kerroksessa ja tää on kaksio. Ja tässä kaksiossa makuuhuone siellä, vaatehuone tuossa ja WC-kylpyhuone tuolla. Sitten mennään katsomaan vähän millainen tämä keittiö tässä asunnossa on. Tässä keittiössä onkin sitten valittu tämmönen tummempi värisävy, ihanat puutasot ja tää on kaksion keittiöksi ihan kiva. Täällä on integroidut koninkoneet, tuolla on ylhäällä kaappitilaa ja myös tänne mahtuu tommonen 6 hengen ruokapöytä. Jos sua kiinnostaa tällainen remontoitu kaksio taloyhtiössä, jossa on kaikki remontit tehty, niin soita mulle 040 749 7626 tai meilaa tupu.utriainen@remax.fi.